Tervetuloa meille. Mä kutsun sut nyt mukaan kotikäynnille meidän vanhaan taloon. Se on rakennettu vuonna 1922, eli se täytti just 100 vuotta. Me ollaan itse asuttu tässä talossa vuodesta 2012 ja tää talo on myös kuulunut mun suvulle ennen kuin me muutettiin tänne. Mun vanhemmatkin ehti asua tässä muutaman vuoden ennen meitä. Mulla on ajatuksena, että mä tekisin ehkä vielä sitten toisen jatko-osan tälle kotiesittelylle, jotta tästä videosta ei tule liian pitkä. Eli tällä ensimmäisellä osalla mä keskittyisin vähän semmoisiin yleisempiin juttuihin ja sitten toisessa osassa kertoisin enemmän sisustuksesta ja esineistä ja semmoisista vähän yksityiskohtaisemmista asioista. Tässä nyt heti voisin kertoa tästä talon ulkokuoresta sen verran, että tässä on alkuperäiset ulkoverhoukset. Tässä oli lateksimaalia, joka poistettiin ja sitten se on maalattu punamullalla. Se oli iso urakka, mutta se on tehty. Ikkunat on mun isän tekemät. Talon alkuperäisiä vanhoja ikkunoita ei voinut säästää, ne oli liian huonossa kunnossa. Mutta mun isä on tehnyt hyvää työtä, tehnyt tähän hienot ikkunat. Mutta eipä muuta, lähdetään sitten eteenpäin sisälle taloon. Tälle kuistille on tehty vaikka mitä. Tässä oli yksinkertaiset ikkunat silloin, kun me tähän muutettiin. Vaikka ne oli todella kauniit, niin me haluttiin kuitenkin tehdä tästä kuistista vähän lämpimämpi. Teetettiin puusepäällä kaksinkertaiset ikkunat. Lisäksi tänne kuistin seinien väliin on laitettu villaa. Tää lattia on eristetty ja myöskin tuo katto. Ja tää kuistihan on siis aina kaauksessa. Tuolla ja tuolla on kaikki se roina, jota lapsiperheessä kertyy ja varmaan muissakin perheissä. Tähän kaikki kengät päätyy aina kasaan lattialle ja kaikki tavara, joka on tulossa tai menossa, on tässä kuistilla. Ja muuten täytyykin sanoa, että tämä mun kotiesittely on nyt tehty sillä periaatteella, että mä rajaan pois sen, mikä on sotkusta, koska mä en kerta kaikkiaan nyt jaksa siivoa tätä kotia kokonaan. Tää on meidän eteinen. Tää on tän talon ehkä pimein tila, sen takia tässä on aika hankala kuvata. Silloin kun me tultiin tähän, niin tuo katto oli sellainen alkuperäinen ruskea paneelikatto. Se oli aivan ihana. Mutta koska tämä huone oli niin pimeä, niin me maalattiin se valkoiseksi. Vieläkin vähän mietin välillä, että oliko se virhe vai ei. Me haluttiin tähän tilaan enemmän valoa ja samasta syystä nämä tapetit valittiin, vaaleat tapetit. Tähän me teetettiin tällainen iso kaamisto puusepällä. Tässä talossa, niin kuin vanhoissa taloissa yleensäkään ei hirveästi ollut säilytystilaa. Pelkästään semmoiset katon alla olevat vittikomerot. Mun mielestä tämä huone on aika onnistunut. Tästä on joka suuntaan ovia, portaat. Tästä on käynti vessaan. Eli tässä ei niin sanotusti oleskella. Mutta tää on toiminnallinen. Tänne saa tavarat säilöön. Tää on ihan tunnelmallinen. Tässä on kivasti tuotu valoa siihen vanhaan pimeeseen huoneeseen. Tämä on nyt keittiö, eli kodin sydän. Tässä varsinainen kodin sydänhän on tämä leivinuuni, joka on tietenkin alkuperäinen ja säästetty rakkaudella, koska se vielä on ihan ok kunnossa ja toimii. Sitä lämmitetään aina kovilla pakkasilla. Ja muutenkin, jos tuntuu vähän kaalseelta, tehokas lämmittäjä. Tämä keittiö on ollut varmaan suurin yksittäinen remontti tässä talossa. Tämä keittiö oli pois käytöstä 3-4 kuukautta yhden kesän aikana. Ja se oli kyllä rankkaa. Siinä vaiheessa oli muutenkin rankka vaihe elämässä. Ja sitten oli vielä tämä keittiöremontti, mikä piti sitten vaan tehdä jollakin sellaisilla voimilla, joita ei enää ollut. Joten tavallaan mulla on vähän ristiriitainen suhde tähän keittiöön. Mä rakastan sitä semmosena kuin se nyt on ja mä oon tosi tyytyväinen tähän lopputulokseen.
niin mä oon iloinen, että se on nyt tehty. Mutta kun mä mietin niitä kuukausia, kun sitä remonttia tehtiin, niin oli se kyllä aika karseeta. Me mietittiin paljon, että minkälaista tyyliä haluaisi tämmöiseen 20-luvun taloon, koska 20-luvulla nyt varsinaiset keittiöt oli varmaan aika erilaisia kuin nykyään ja mitään, siis nythän on tekniikka erilaista. Vesi tulee sisään ja sähköt toimii ja kaikkea sellaista. Mitä ei tällaisessa vanhassa, pienessä, vaatimattomassa talossa välttämättä siihen aikaan ollut. Joten mitään sellaista täysin uskollista tyyliä me ei löydetty eikä sellaista varmaan olekaan. Ja ei myöskään ajatella, että niin pitäisi välttämättä olla, mutta sitten me otettiin vähän inspiraatiota tuollaisesta 50-luvun keittiökaaviston tyylistä. Löydettiin sopiva puuseppä ja yhdistettiin sitä sitten tuollaiseen ihan täysin eri aikakauden tapettiin, joka vaan muutteli meitä tyyliltään ja väreiltään ja yksinkertaisesti haluttiin se tänne. Me vietetään tässä keittiössä ehkä kaikkein eniten aikaa perheenä. Tää on onneksi iso keittiö, tähän mahtuu koko perhe. Aina kun lapset tulee koulusta ja aikuiset töistä ja mistä nyt milloinkin. Tähän kokoonnutaan, tässä laitetaan ruokaa, tässä tehdään läksyjä, tässä on, niin kuin sanoin, kodin sydän. Tämän huoneen sisustus on vielä vähän kesken. Täällä on tyhjää seinätilaa, johon kaipaisi jotain tauluja tai hyllyjä. Ja niin kuin ehkä kuulet tästä äänitteestä, niin täällä on vähän kaikuu, mikä merkitsee sitä, että tänne olisi hyvä tuoda lisää mattoja tai muuta. Jotenkin vaan meillä on ollut pitkä harkinta sen kanssa, että mitä tänne halutaan. Ja siksi tämä sisustus rakentuu tässä pikkuhiljaa. Tervetuloa meidän olohuoneeseen. Tämä on talossa viimeinen huone, jota me ei olla vielä remontoitu. Tässä olohuoneessa olisi vielä avattavana toi alapohja, koska tämä on talvisin todella kylmä. Sieltä tulee sieltä kylmää viimaa sieltä lattian läpi. Tätä huonetta lämmittää pönttöuuni, joka on aivan ihana. Mä tykkään siitä tosi paljon. Ja se kyllä on siis tehokas lämmittäjä, mutta lämpö vaan karkaa tästä huoneesta aika tehokkaasti myös pois. No tämä huone onkin tuttu, koska tässä mä useimmiten kuvaan nämä mun videoitteni puheosuudet. Ja tämmöisen otan ruusuhuoneeksi, koska tässä on ruusukuvioiset tapetit. Tää on myös mun työhuone. Ja tää on myös se huone, johon mä tuun silloin, kun mä haluan vähän rauhaa muulta perheeltä, jossa mä saan olla hetken aikaa yksinäni. Tää kuuluu mun suosikkihuoneisiin tässä talossa. Täällä on mun mielestä kiva tunnelma. Mä pidän tosta tapetin sinisestä ja täällä on monia sellaisia esineitä, jotka on mulle tärkeitä ja jotka mun mielestä tuo tänne tunnelmaa. Esimerkiksi tää sänky, tää on mun isovanhempien vanha ja näitä on 2 tällaista sänkyä olemassa. Ne molemmat ei valitettavasti ole mahtunut tänne meidän kotiin, koska tollaset korkeapäätyiset sängyt, niin niitä on vähän vaikea saada sopimaan, kun on paljon ikkunoita. Joka ulkoseinällä on ikkuna, niin sitten ne sängyt on vähän haasteellisia sijoitella, mutta onneksi ollaan saatu nyt toi yksi edes. Tämän ruusuhuoneen remontti kesti jotain 2 vuotta, silloin kun meidän kuopus oli just syntynyt ja sitten siinä menikin se 2 vuotta, että saatiin kaikki valmiiksi. Toki tässä siis rempattiin muutakin kuin pelkät seinät ja pinnat. Tässäkin huoneessa avattiin lattiapohjaa myöten ja tehtiin rakenteellisia korjauksia. Ja vaikka se 2 vuotta nyt jonkun mielestä kuulostaa ihan kauhean pitkältä ajalta, niin jotenkin mä ajattelen, nyt kun tää kaikki on valmista, niin sille ei ole enää mitään merkitystä. Eikä sillä oikeastaan ollut silloinkaan. Siihen aikaan tää huone oli meillä, me ei siis vaan käytetty tätä. Pistettiin ovet kiinni ja täällä oli, remontti sai olla siinä vaiheessa kun oli ja se ei haitannut.
Tää on meidän vessa, joka on rakennettu portaiden alle, eli tässä tulee niinku tila todella hyvin käyttöön. Tää on pieni. Aivan aluksi kun me muutettiin tänne, niin tässä oli suihkukaappi, jossa nyt on mun miehen nikkaroima siivouskomero. Silloin kun me tultiin tänne, niin tää ikkuna oli ummessa. Ja jonkun mielestä voi ehkä olla outoa, että vessassa on ikkuna. Mutta mun mielestä se tuo tähän huoneeseen ihan mielettömän kivan luonnonvalon. Ja sitten kun tuolla meidän pihalla ei kuitenkaan koskaan kukaan liiku, paitsi omia perheenjäseniä, me asutaan sen verran syrjässä, niin ei ole sitä pelkoa, että joku sitten häiritsisi sitä vessa-asiointia siellä ikkunan takana. Tuolla on myös lämminvesivaraaja tuolla portaiden alla. Eli kaikki tila on otettu käyttöön. Ja sitten tullaankin meidän yläaulaan, joka on samalla makuuhuone, jossa on vaatekaapit. Tähän huoneeseen on tehty tästä alkaa kylpyhuone. Ennen kuin me tultiin tänne, tää oli pelkkää yhtä aulatilaa. Mutta me haluttiin kuitenkin sellainen kylpyhuone. Meillä oli siinä vaiheessa yksi lapsi ja toinen oli tulossa ja me haluttiin semmoinen kunnollinen kylpyhuone, jossa mahtuisi pesemään esimerkiksi ne lapset silleen mukavasti. Tuolla puolella on pyykinkuivaustelineet ja tuolla on vaatekaos, joten tää näkymä saa riittää. Ja tuolla perällä on sitten vielä lastenhuone. Hei, kiitoksia kun kävit mun kotona. Jos sä itse asut vastaavassa vanhassa talossa, niin olisi tosi kiva kuulla, että minkälaisia muutoksia teillä on tehty ja minkälaista remontointi on ollut. Nähdään taas seuraavassa videossa. Kiitos kun katsoit. Moikka!